Moikka! Tällä kertaa mä teen testivideota aiheesta akryylimusteet. Ja tää video voi nyt olla vähän pidempi, kun mä en halunnut pätkittää niin paljon, että tästä näkee ja saa selville jotain. Nää on merkkejä liquiteksi ja tässä pakkauksessa lukee vielä oikein, että professional acrylic ink. Että sekin voi olla osa syy, miksi en osannut heti niillä tehdä, kun en ole mikään professional. No joo. Paketissa on siis 6 putelia ja värit ovat sininen, keltainen, punainen, valkoinen, musta ja ruskea. Mulla ei ole kokemusta näistä aikaisemmin ja varmasti vaatikin vähän harjoittelua ja lähinnä totuttelua siihen, että se jälki ei ole samanlaista kuin tusseissa tai akryylimaaleissa, joihin mä oon sitten taas tottunut. Mä en ainakaan itse saanut täällä testivideolla kauhean mitään tasosta jälkeen aikaiseksi tai en mä tiedä, sit mä en vaan ole professional. Mutta joo, eihän sitä nyt kaikkea voikaan heti osata. Mä vaan odotan aina liikoja, kun mä katson YouTubesta kaikki videoita ja kelaan päässä, että hei, mäkin haluan osata tolleen. Ja sitten kun mä alankin tekemään, niin mä masennun, kun mä en osaakaan, kun kaikki ei mennyt niin kuin YouTubessa. Joo. Mutta harjoitus tekee mestari, vai miten se meni? Kyllä nämä musteet tosiaan silti mut koukutti, koska mä tykästyin näihin ja näillä oli helppo tehdä, vaikka tuo jälki nyt olikin mitä oli. Eli tosiaan tykkäsin tosi paljon siitä, että näissä on aika vahva pigmentti heti ekalla kerroksella. Tai mä en oikeastaan tiedä, kuuluuko näitä edes kerrostaa. Kuivuessa nämä on myös hieman tummempia, mutta ei mitenkään liikaa, että se olisi ainakaan mua häirinnyt. Ehkä tuo punainen väri jäi vähän mietityttää, että miksi se oli noin haalea ja eri värinen kuin se antoi ymmärtää. Mutta kerrostaessa siitäkin kyllä tuli sitten vähän vahvempi pigmentti. Ja oikeastaan nyt kun tätä pakettia tässä pyörittelen, niin eihän tässä missään edes lue, että se olisi kirkkaan punainen. Että se lähinnä vaan hämää, kun se näyttää siltä. No, ei se mitään. Kannattaisi ehkä lukea pakettia ennen kuin valittaa. Näitä oli helppo siis levittää vedellä ja ilman, eikä ne haissu mun mielestä millekään. Eli näitä ei voi impata samalla kun tekee. Ei kun. Värivalinnat ei ollut mulla ehkä kaikista parhaimmat tässä valitsemallani kuvalla. Et mä olin ehkä vähän liian innoissaan, kun mä lähdin testaamaan näitä ja olisi voinut sekoitella jotain sävyjä ehkä enemmän. Mutta ensi kerralla sit pitää sekoitella ja katsoa, mitä kaikkea saa aikaiseksi. Mä en ole ihan varma, oliko mulla tässä edes oikea paperi näiden käyttöön, mutta sekin pitää ottaa sitten huomioon ensi kerralla. Niin, kaiken kaikkiaan näistä ja kuitenkin ihan hyvä fiilis itselle, että pitää vaan harjoitella vähän enemmän näiden kanssa tekemistä. Nää on kuitenkin aika uusi juttu mulle. Mutta mä en nyt höpötä sen enempää, että mikäli jäi mieltä askarruttamaan joku tai jotain vastaavaa, niin kysykää ihmeessä. Mä yritän vastata, jos osaan. Mutta nyt saatte katsoa rauhassa tämän videon loppuun. Kiitos, hei! She's so far away.